Olemme Sari ja Arto, suomalainen pariskunta, joka toteutti unelmansa ja muutti pääkaupunkiseudulta Piemonten maaseudulle. Remontoimme yli 100-vuotiasta 664 taloa 450 metrin korkuisen kukkulan päällä Monferraton viinialueella. Haaveenamme on remontoida ja sisustaa talon pieni majatalo, keramiikkapaja ja tilausravintola sekä oma kuntosali. Puutarhassa unelmoimme hyötykasveista ja ehkä myös kanoista ja kaneista. Mukana matkassa ovat kissamme Uuno ja Tähkä. Kanavallamme seuraat arkeamme Italian maaseudulla. Tervetuloa mukaan! Tämä on hankala sanoa, mitä täällä on tapahtunut. Nyt viime päivinä on ollut ehkä vähän hiljaisempaa, mutta tänne on nämä paikat oviaukoille nyt viritetty. Ja näiden väliin se olisi tarkoitus se ovi tähdätä. Me ehkä nyt keskustellaan sitten vielä vähän tästä mitasta tai leveydestä, mitä se tulee olemaan. Tänne puolelle oli minimi, oli se 13 senttiä, mitä pitää olla karmilla. Nyt on puhuttu 80-senttisestä oviaukosta tai tämmöisestä kulkuaukosta. Siihen ei ovea varmaan tuu. Täällä on sitten tuleva kylpyhuone ja sen oviaukko tulisi näiden väliin. Ja siinäkin on ehkä vähän sitten keskusteltavaa meidän hankkima suihkualusta. Eli semmoinen keraaminen alusta, mikä tulee sitten tähän niin kuin alas. No se tulee itse asiassa tänne kulmaan, mutta kuitenkin niin sen kanssa nyt on jotain pieniä haasteita. Seinät ei ole suorat, niin kuin näkyy, ei varmasti ole suorat. Mutta nyt jotain täytyy nyt sitten keksiä, koska ne on jo hankittu ja ne on suunnitelmien mukaan käyty jo ostamassa ja ne on tuossa alhaalla. Niin tavallaan tai toisella ne täytyy nyt saada sitten mahtumaan. Katsotaan mitä tehdään. Mä kuvittelin, että metallisepät olisi toimittanut noin ranskalaisten parvekkeiden ne kaiteet, mutta en mä niitä kyllä täällä näe. Mutta voi olla, että ne kantoi ne tuonne yläkertaan tai sitten ne toimittaa ne myöhemmin, koska ei meillä niihin ole oviakaan. Niitä nyt ei ihan vielä saa paikoille. Mutta muuten betoni ilmeisesti vielä kuivuu. Ja kuivuu vielä jonkun aikaa. En tiedä missä vaiheessa pitää tehdä sähkötyöt tai nytkö Sari on vielä jossain Suomessa lumisateessa, niin tämä meikäläisen työnjohto on ollut vähän heikko. Koko ajan mennään kuitenkin eteenpäin. No niin, mitäs meidän killit? No niin, hyvä. Onpa minulla reippata apulaisia. Työpäivä ohi, tosi nätti aurinkoinen päivä täällä. Kevät etenee, päivä vähän pitenee. Ei tuu ihan niin aikaisin enää. Täälläkään pimeät. Joo, tänäänkin on ainakin yksi työmies ollut siellä Muratorin tekemässä hommia ja
Ja vois käydä nyt vähän katsomassa, että miltä se siellä näyttää. Piha on vähän myllätyn näköinen, mutta se varmaan kuuluu asiaan, että possut käy vähän kaivamassa. Katoin taas tuota kameraa, riistakameraa, niin oli possu tossa ihan kameran vieressä. Se on melko iso. Mitä sinä sieltä löysit? Onko siellä joku? Siellähän on joku kolo. Mitähän siellä on? Mennäänpä. Sinä nyt jäät vähän niinku tien tukkeeksi. Seinä alkaa vähitellen muodostua. Onkohan seuraavaksi sitten tiili kaupassa käyntiä. Tää on kyllä hienosti kaivettu tänne pihaan. Ja se nyt tietysti haittaa yhtään mitään, kun ei täällä kasva, eikä täällä kasvateta, mutta ehkä jatkoa ajatellen, niin kyllähän tähän täytyy saada aita ihan koko matkalle. Tässä on niin paljon trafiikkia, että viime päivien aikana katsonut, niin tässä on tosi paljon niitä kauriita tai peuroja ja villisikoja, että pakko saada jollain tavalla tää niin kuin suojattua, jos tässä yhtään mitään meinaa kasvattaa. Toki tässä muutenkin on vielä vähän hommaa. Nyt seuraavaksi pitäisi kytkeä veet päälle tänne, niin kuin tosta hanasta. Sitten kaivo kytkeä päälle. Saadaan molemmista sitten vettä. Myös luita löytyy. Meillä on kettu tässä. Se on hyvä, kun ei itse tarvitse maata kääntää, kun täällä on ihan sitten luonnon puolesta omat mylläjät. Saattaa vähän harmittaa, jos on istuttanut tänne kukkapenkit. No niin, katsotaan. Eihän sitä kauaa ole, kun ne laitettiin kiinni. Ja heti taas auki. Okei. Okei. Se toimii. Tuleeko? Ok. Täällä on vielä tonne alapihalle nyt jostain kuuluu kyllä. Joo, tuoltahan kuuluu ääntä. Tää on sitten kaivosta, tää toinen. Pitäisikö me käydä testaamassa sitä yhtä vielä tuolla tontin reunassa? Tuuhan tänne! Tuu tänne! Tule tänne! Tuuhan tänne näin! Minä menin tänne näin! Siellä! Sieltähän tulee! Mahottoman reipas! No niin, katsotaanpa. Täällä ei ole pihinää.
Tää tulee tän täytyy tulla tuosta kaivosta sitten. Tai sitten siinä on aika pitkä matka. Ei ole ehkä ihan parhaat paineet. Mitähän tässä tapahtuu? No ei toi ehkä ihan normaalia. Olisiko siinä sitten jonkunlainen vuoto tossa? Tai voisi olla tietenkin tukouskin. Ei näytä ihan ehkä tuoreemmalta. Mitä sanoo? Niin, sinusta ei paljon tajalla apua. Sääsket meinaa syödä sinua. Sinä oikasit. Hienosti. Uunos on järkevä kissa, kun se ei joka asiaa hötkyile. Vaan jää odottaa. Tässä on ollut muutaman päivän vähän kipeänä, niin ei oikein pystynyt edistämään mitään juttuja. Täällä jo puut kukkii. Kevät jo pitkällä. Voisi käydä vähän kävelemässä tässä. Kirsikkapuut ja mantelipuut kukkii. Nämä vaaleanpunaiset varmaan on jotain hedelmää. Ehkä sitä kirsikkaa tai jotain muuta. Ja sitten tuolla on noita, jos katsoo tästä, niin esimerkiksi kauempana valkoisena, niin käsittääkseni mantelipuita. Mikä on aika yleistä, kun on lämpimämpi keli, niin on tämmönen sumuinen, usvainen, tämmönen ohut pilvi tossa vähän joka puolella laaksossa ja ei näy kauhean pitkälle. Minun kissapojat. Vähän niinku koiria, että ne lähtee aina joka paikkaan. Niin. Joo, tuu vaan. Tuu. Tuu vaan. Niin, ja sieltä tulee Uunokin. Hienosti. Joo, menossa tuonne Parolo-alueelle tänään kattelemaan vähän viinejä. Sitten käydään varmaan tuossa lähiviinitiloilla vierailulla katsomassa. Ihan mielenkiintoista. Tonne alueelle on meiltä semmonen reilu tunti. Kun menee tätä pienen pätkän tätä motaria, niin pääsee ajamaan vähän nopeammin. Ei kauhean kaukana. Ollaan täällä Barolo-alueella edelleen ja käytiin katsomassa, että minkälainen paikka tää on. Gisolfi. Hienot tilukset täälläkin ja todella upeat nämä maisemat. Täällä Rivetton viinitilalla nyt käymässä. Ihan hienot tilukset. Siellä olisi 2025 Barolo tulossa, Langenne Piolo. Löydetäänkö me vielä jotain muuta? Mun mielestä näillä oli muitakin juomia täällä. Tai viinejä. Muitakin viinejä täällä. Langerosso. Eri Barolo-lajikkeita. Ollaan nyt La Morrassa.
Miltäs täällä näyttää? Ei ole ihan hirveästi enää tässä tehtävää. Tältä se näyttää. En tiedä, riittääkö nämäkään tiilet vielä. Ehkä ne on laskettu. No niin, homma edistyy. Niin nyt ruoho kasvaa. Voisi kaivella ruohonleikkuukoneita vähitellen. Talvitelointa. Tässä tosiaan eilen tulin tätä alakautta täältä remontoitavien asuntojen puolelta, niin tosta lähti aika läheltä villisika. Aika paljon pihaa niin kuin kaivettu. Näyttää olevan herkullinen paikka, mihin possu tulee joka ilta ruokailemaan. Ehkä aita olisi paikalla. Annetaan vähän pesua näille autoille vähän ehkä. Jotenkin aika likaisia. Mitä tähkä? Etkö sinä tykkää, kun minä pesen auto? Kauhia monkuminen. Erityisesti Fiu oli aika tommonen mutainen, kun eilen tuli ajeltua vähän pikkuteitä tuolla Barolo alueella, niin pestään nyt ainakin enimmät pois. Ei ole niin ruokottoman näköinen. Navigaattori teki tepposet. Se on aika yleistä täällä, jos menee jonnekin. Ja varsinkin viinialueilla, niin saattaa mennä minkälaista kinttupolkua tahansa, jos ei niinku tiedä oikeesti mihin on menossa. Joo. Otin nyt vaan enimmät pois. Täytyy käyttää pesussa. No, tarkoituksena oli oikeesti pestä toi kaivon filtteri, mutta aina kun kaivelee jotakin esille pitkästä aikaa, niin sitten unohtuu tekemään jotakin ihan muuta. Niin, tähkä ei tykkää yhtään, kun tämä mölisee tämä kone. No niin, nyt pitää pysyä pois. Ei saa tulla. Ei saa tulla. Sinä tiput kaivoon, niin eipä paljon auta. Älä vaan hyppää sinne. Hei. Älä hyppää. Ei. Nyt ihan oikeasti. Pitääkö minun laittaa se takas kiinni? Liian kiinnostuneita. Kissat aina tästä kaivohommasta. Voi että! Rakas, nyt pitää olla varovainen. Älä mene sinne. Sinä tiput sinne ja hukut. Minä en sua siltä saa mitenkään pois. Noniin, nyt. Tehdäänpä sillain. Tehdäänpä ehkä sillain. Hei, tupa tänne. Tupa kattoo. Tupa tänne. Tupa. Hei. Ehkä mä laitan sen tuohon.
No nyt ja Uuno sitten seuraavaksi. Otetaanpa sinutkin sinne. Viinikielikari. Joo. No niin, katsotaanpa sitten. No niin, sitten täytyy varmaan vähän katsoa, että miten tuo puhistetaan. Pieni testi. Aika heikko esitys tää pumppu ollut niin koko ajan. Haluaisin nähdä, että miten se toimii yleisesti ottaen. Vai toimiiko se mitenkin? Ai niin, pitääkö siinä olla joku... Mä jotenkin ajattelin, että se toimii noin vaan, kun se heittää sinne, mutta ehkä siinä täytyy olla joku paine kautta letku kiinni. Ja vais niin. Ei se ollutkaan niin helppo. Missähän se kelluke sitten on? Pitääkö se joku isompi laatikko? Ämpäri. Noniin, näin se toi. Laitapa tuo. No perkele, tämähän vähän vettää vaikka kuin. Mikähän siinä on sitten niissä? Hyvin pelaa. No joo, täytyy laitella tää paikalle ja katsotaan, lähteekö se sitten toimimaan. Mutta tossa nyt on kiinnitetty nuo sähköjohot ja muut ja näyttää olevan aika paljon vettä kaivossa. Kytketään vielä sähköt ja testataan, että miltä sen alkaa näyttää. Iso pettymys, jossa on edelleen se paine tosi heikko. Tosta. Täällä on tämmönen pieni nappi. Mikä laittaa sen pumpun päälle. No niin, päästettävä kissat, kun ollaan saatu tuo homma nyt siihen malliin, että... No niin, justiinsa. Siellä on tiputeltu kaikki, mitä ollaan pystytty. Niin. Niin, minä joutun teet laittaan tänne, ettei teistä tuu tommosia
kissoja, jotka on tipahtanut kaivoon. Tiedät, ottaa takki pois sen verran lämmintä. Ihmettelen, kun tuo ei pumppu toimi. Katsotaan, laitetaan tämän poraan tuohon. Ihan vaan testiksi, että toimiiko tuo yleensäkään toi. What? Toimi. Ja pumppu toimi aiemmin. Miksi se nyt ei sitten enää toimisi? Ehkäpä se jäi huonoa asentoon. En ymmärrä. Erikoista. Joo. Tätäpä irti vielä. En kyllä ihan ymmärrä, miten tää tämmöiselle puneelle päätynyt. Joo. Ei, tuo voi ottaa aika paljon. Okei. Selvä homma. Nyt se toimii ainakin jollain lailla. Nyt sitten ehkä kysymys, että mitä tapahtuu, jos laittaa tuon päälle. Pitäisikö käydä vielä katsoa ennen kuin tulee pimi. Kuuluu jostain kissa maukun. Voi olla kyllä meidänkin katit. Täältä näkee vähän, että jotain on tehty. Olisiko possukat? Jostain tästä lähti eilen. Porsas, kun minä tulin tuolta polkua pitkin. Mutta mitä mä tulin katsomaan? Nämä hanat täällä. Okei, tää on aika heikko esitys. Mikä kiinnostelee enemmän ja tämä tää. Saattaa kyllä olla, että tää olisi vesijohtoon kytketty. Ei kaivoa, mutta tsekataan nyt. Sieltä ei kuulu mitään. Täällä alkaa hedelmäpuut vähitellä kukkia. Sanokaapa mikä tämä on. Aurinko on just laskemaisella. Vähän tämmöstä usvasta ollut koko päivä. Kiitos, että olit mukana. Tilaa kanava, jos haluat jatkaa matkaa meidän kanssa. Ja kerro kommenteissa, mikä oli sun suosikkikohta videosta. Kiitos. Miettucelli, unelma elämä Piemontessa.